Hyvää pääsiäistä kaikille. Puhun taas kerran lempiaiheestani syyruumista ja tuon kuvankin olette varmaan nähnyt aikaisemmin. Ja annetaan sen olla siinä hetken aikaa, että voidaan katsoa siitä, mistä puhutaan. Se, mitä sanon tänään, niin on omaa ajatteluani. Älkää muuttako omaa käsitystänne mistään. Ellette itse halua sen perusteella vaan, että minä sanon. Ja sitten kokouksen aikana voitte ihan hyvin laittaa tuohon kokouskeskusteluun chattiin kysymyksiä kirjoittamalla. Mä seuraan niitä koko aika, mutta mä otan ne vasta sitten käsittelyyn, kun mä oon esitykseni puhunut. Ettei siellä kesken, älkää hätääntykö, jos niitä ei oteta heti siinä käsittelyyn. Se on kätevä tapa panna niitä kysymyksiä, kun ei tarvitse odottaa esityksen loppuun, että muistaako vielä, mitä tuli mieleen vai ei. Mä aloitan tästä kuvasta sen verran, että se kohta, mistä mä nyt puhun syyruumista, niin se on toi hopean näköinen, hopean värinen, kananmunan muotoinen kuva tai osa tuosta kuvasta, jossa lukee siellä ylhäällä kulmassa sielu. Näinhän ihminen ei ole, vaan näiden kaikkien kolmen, niin tuon alimman vihreän munanmuotoisen kuin tämän hopean värisen kuin nuo kolme tähteä tuolla, niin niiden on kuuluu olla päällekkäin, siis sisäkkäin. Ikään kuin, eikä niin, että toiset on jonkun matkan päässä näin, mutta kuvana tämä on selvempi tällaisena. Eli se syyruumis, josta mä puhun, niin se on tarkoituksena olla tämmöinen munan, kirjaimellisesti munanmuotoinen, johon me sisällymme kokonaan, siis meidän fyysinen puoli on siellä. Sanotaan, että se on puolisen metriä meidän ulkopuolella. Se voi olla, se on usein saman kokoinen kuin aura, mutta voi olla paljon suurempi. Siis tarkoitan eetteriaura, fyysisen ruumiin toiminta-aura. Mutta toi on se osa, mistä mä puhun. Mä en niin paljon käsittele sitä, mistä se nyt oikeasti koostuu, vaan mitä se tarkoittaa, mikä sen merkitys on ja voisiko sanoa, mihin sitä käytetään. Mä oon otsikoinut tämän esityksen niin, että syyruumis on henkisen kasvun varasto. Se on kirjaimellisesti varasto. Siinä mielessä niin kuin kauppiaan varasto on kauppiaan business. Se, mitä sillä on varastossa, niin se on se, mitä se myy. Ja se on se, millä se pyörittää, voisiko sanoa, kauppiaan elämää. Ja se on samalla markkinaosuus. Se on liiketoimintaa, se on myös voitto ja tappio, se on jatkumisen tae, varastosta pitää kauppiaan pitää huolta, siellä pitää olla kuranttia tavaraa, että pystyy myymään ja pystyy käsittelemään sitä. Se on varasto. Joskus sitä on sanottu semmoiseksi repuksi, mihin ihminen kokoaa. Mutta välttämättä se ei sisällä kovin paljon alkuun. Ja sen syyruumiin alku, se on siinä, kun olemme yksilöityneet eläimestä ensimmäistä kertaa ihmiseksi. Syyruumis on osoitus siitä, että tämä tietoisuus on siirtynyt eläinmaailmasta, kotieläinmaailmasta tarkalleen ottaen, ihmismaailmaan. Ei voi olla ihminen, jos ei ole syyruumista. Silloin se ei vielä ole kovin iso, eikä edes kovin merkittävä, mutta se on tämmöisenä rajapyykkinä tosi merkittävä. Ja sen takia se on ihminen. Monet sanovat, että se on meissä se, mikä on ihminen, ja se tekee ihmisen. Niin kuin kirjaimellisesti tekeekin tällaisena, voisiko sanoa, käyttövälineenä.
Syyruumista me puhutaan teosofiassa aika vähän verrattuna siihen, miten paljon käsitellään eetteriruumista ja fyysistä ja astraalista ja mentaalistakin. Sen takia, että se ei oikeastaan kuulu ihan samaan jonoon. Miksi? Siksi, että meillä on se sama syyruumis koko ihmisenä olon ajan. Sitä ei vaihdeta niin kuin vaihdetaan fyysistä ruumista, astraalista ja mentaalista eri inkarnaatioissa. Se ei kuitenkaan ole ikuinen, sillä kun ihminen on selvittänyt tämän ihmisen taipaleensa ja siirtyy niin sanotusti yli-ihmiseksi, siirtyy seuraavalle tasolle ihmisen kehityksestä, niin syyruumis, voisiko sanoa, katoaa, se imetään ylempään korkeampaan tietoisuuteen sen takia, että sillä ei ole enää tarvetta olla tämmöisenä inkarnaatioiden välisenä säiliönä, reppuna tai ylipäänsä käyttövälineenä enää, koska silloin puhutaan tasosta, jossa uudelleen syntyminen, inkarnoituminenkaan ei ole enää tarpeellista. Sitä voi toki tehdä, mutta se ei ole tarpeellista. Tässä mielessä se on hiukan erilainen käyttöväline. Toinen erilaisuus siinä on se, että me emme ole siinä tietoisia yleensä ihmistasolla muuta kuin inkarnaatioiden välillä. Tarkoitan, että se olisi meidän ainoa tietoisuuden tasomme. Meillä on se koko ajan nytkin. Emmehän ole astraaliruumissakaan tietoisia, emmekä mentaaliruumissa tietoisia vielä tässä ihmisvaiheessa, ainakaan suurin osa meistä. Mutta tässä syyruumissa emme ole täällä maan päällä normaali-ihmiset, tavalliset keskivertokehittyneet ollenkaan tietoisia. Se on oikeastaan tämän ihmisen henkisen kasvun todellakin varasto ja kasvun tae. Mistään tämmöisestä kehityksestä ei kannattaisi puhua, jos ei olisi jotain, millä se kehitys ikään kuin pysyy mukana inkarnaatiosta toiseen. Tästä ollaan kovastikin eri mieltä oltu monenlaisissa uskonnollisissa traditioissa, ja nykyäänkin nähdään eri tavalla se, että onko ihmisellä tämmöistä henkilökohtaista niin sanottua sielua, syyruumista, joka siirtää juuri minun henkisyyteni toisesta inkarnaatiosta toiseen. Siitä ollaan eri mieltä ja voidaan olla tietenkin, mutta teosofian mukaan meillä on tällainen työväline kuin syyruumis. Koska se on meidän henkisen puolen, niin kuin sanoin, tae, se on se kauppiaan varasto, niin se on oikeastaan aidoin minä ja aidoin sinä ihmisenä, mitä on. Ensin kaikkea henkisin, yksilöllisin, monella tavalla ainutlaatuisin ja samoin eniten tätä kehitystä eteenpäin vievä. Kaikelle muulle voi tapahtua monenlaisia, voisiko sanoa, muutoksia edes takaisin, mutta syyruumis on sellainen aika vakaa eteenpäin vievä voima. Sitä voisi kutsua meidän viisausruumiiksi. Kun puhutaan, että mistä se sitten koostuu, niin syyruumis on ihminen hyvänä ja viisaana. Näin, voisiko sanoa, arkikielellä sanottuna. Se on lähimpänä ihmisen, todellisen ihmisen käsitettä, mitä meistä kukaan yltää missään vaiheessa. Ja syyruumista näkee ihmisen henkisen evoluution, voisiko sanoa, asteen etenemisen. Ja sen voi nähdä. Semmoiset, joilla on niin sanottu kausaalitietoisuus, niin voi nähdä toisen syyruumiin. Silloin puhutaan henkilöstä, joka on aika lailla adepti- ja mestaritasoa noin meidän kielellä sanottuna. Tämä on siis
ihmisen ainoa pysyvä käyttöväline. Siitä kun monadi on päättänyt lähteä liikkeelle ja yksilöitynyt eläimestä ihmiseen ihan sinne ihmiskehityksen loppuun asti. Mutta syyruumis ei kuitenkaan ole sama asia kuin mitä puhutaan itsenä tai egona. Se on ylemmän mentaalitason ainetta, se on ominaisuuksia, joita tämä ego tai itse on itselleen hankkinut. Ja edelleenkin se on käyttöväline. Se on maja, talo, asuinpaikka sille niin sanotulle ajattelijalle ihmisissä. Siksi puhutaan viisaudesta ja ihmisyydestä. Ajattelija asuu tässä, se oikea ajattelija asuu tässä syyruumissa. Ja viittasin tuossa inkarnaatioiden väliseen elämään, jossa tällä syyruumilla on hyvin merkittävä osa. Siellä aivan loppuvaiheessa, kun on pudotettu muita käyttövälineitä pois, niin ihminen oikeastaan on hetken aikaa, useimmat ei kovin pitkään, mitä viisaampi sen pitempään, on tässä syyruumiissaan. Se on silloin ainoa käyttöväline. Se on se kohta, mistä sanotaan, että ihminen inkarnaatioiden välillä käy läpi maaelämien kokemukset, muuntaa niitä, voisiko sanoa, itsessään omaksi viisaudekseen. Se on sellaista sielun alkemiaa. Sinne ei säilönny kokemukset sellaisenaan, että ne olisi tietoja kokemuksista tai edes muistoja kokemuksista, vaan se, mitä saamme niistä irti. Ja jos katsomme, että mitä sitten syyruumilla voi saada, voisiko sanoa irti maaelämän kokemuksista, niin sanotaan, että syyruumiiseen voi tallentua vain sellainen, joka on hyvää ja kaunista. Ennen kaikkea hyvää, niin kuin voisi sanoa moraalisesti, taikka kehittynyttä, kaunista, parasta meissä. Ja täytyy sanoa, että tämän kaupan sisäänostaja on hyvin tarkka, että mitä se sinne varastoon ottaa. Vain priimatavara kelpaa. Mutta tämä johtuu taas siitä, että jokaisella tasolla, mikä meillä on, niin meillä on, voisiko sanoa, erilainen sopimus todellisuuden kanssa. Meillä on fyysinen todellisuus, meillä on astraalitason tunne-elämän todellisuus, mentaalitason ajatteluelämän todellisuus. Meillä on myös syyruumiin todellisuus. Ja nämä kaikki eroaa toisistaan hyvin, hyvin voimakkaasti. Ja se on yksi syy siihen, miksi niin sanottu vain hyvä ja epäitsekäs voi muodostaa tuon, taikka voi jäädä sinne syyruumiin sisälle. Jos ajatellaan vaikka astraalitason ja fyysisen tason todellisuuden eroa, kun sanotaan eri sopimus todellisuudesta. Me nähdään unessa se hyvin helposti. Sellaisetkin, jotka eivät välttämättä ole astraaliruumiissaan täysin tietoisia silloin, kun itse haluavat, niin unessa me ollaan kaikki. Se on se tietoisuus, minne me mennään, kun fyysinen ruumis vaipuu uneen. Ja jos ajatellaan vaikka seinää, huoneen seinää, niin sillä on eri merkitys fyysisellä tasolla kuin siinä astraalitasolla, astraaliruumiissa. Se on olemassa siellä on seinä, mutta astraaliruumiissa seinän läpi voi kulkea. Fyysisessä ruumiissa se ei onnistu. Samoin mentaalitason ja astraalitason todellisuus on erilainen. Astraaliruumiissa voi matkata minne haluaa, mentaaliruumiissa tietoisena ollessaan ei tarvitse edes matkata. Voi ajatella vain sitä, missä niin sanotusti haluaa
tai sillä hetkellä mielellään olisi. Ja ajatus, olemme ajatuksessa siinä, mitä ajattelemme, se muodostaa ympäristömme. Syyruumiin todellisuus, se sopimus on harmoniaa. Siellä on vain se, mikä on todellisuutta sopusointuna. Ja siksi sinne on aika iso seula asioilla. Se on siis, sinne pääsee niin sanotusti kaikki sellainen tavara, joka on samaan suuntaan kulkemista ykseyden kanssa. Kaikista kokemuksista, mitä me olemme kokeneet, kaikista asioista, mitä olemme oppineet, kaikista persoonallisuuksista, joissa olemme eläneet, se mitä, mikä sopii, minkä olemme oppineet, että se on harmonian, sopusoinnun ja ykseyden kanssa, ykseyden prinsiipin kanssa samansuuntaista, niin otamme sen talteen niin sanotusti. Ja voimme käyttää sitä sitten systeemin mukaan seuraavassa inkarnaatiossa. Syyruumille kosketus ykseyteen, eli elämän ymmärrykseen, on se todellisuus. Ei sinne mahdu mitään muuta, ei niin kuin pääse mukaan. Jos asia on ristiriitainen tämän kanssa, niin se ei säilönny, se ei jää sinne syyruumiiseen. Ja sen takia sen todellisuus on hyvin, hyvin erilainen, jos olisimme tietoisia syyruumiissa, niin että voisimme katsoa tätä maailmaa vaikka nyt syyruumiin todellisuuden kautta, niin näkisimme oikeastaan kaiken, mitä tapahtuu siltä kannalta, mitä se on ykseysprinsiipin kanssa samaan suuntaan kulkemisessa. Voisimme katsoa hyvinkin negatiivisia asioita, joita muilla tasoilla olisimme valmiit sanomaan, että paha juttu ja suuri virhe. Syyruumin kannalta näkisimme helpommin, miten tuokin asia voi johtaa nimenomaan ykseyteen, mitä sillä on tekemistä sen kanssa. Kaikki asiat näyttäytyisivät siltä kannalta. Se ei tarkoita, että se on joku paratiisinäkymä, jossa kaikki on hienosti, vaan nimenomaan näkyy ehkä suuriakin linjoja, miten kaukaa kaartaen ja hyvin toisenlaisissa olosuhteissa voi ihan selvästi trendi olla, siis suuntaus ykseyteen, elämän ymmärryksen todellisuuteen. Ja sen takia sinne ei tartu mikään suoranaisesti itsekäs, joka on jonkun muun tason asia itse asiassa. Se tarkoittaa, että ykseysprinsiipin toiminnassa olevan ykseysprinsiipin pitäisi näkyä siinä. Sitten se tallentuu syyruumiiseen. Joku voisi sanoa, että silloin ollaan kovin abstraktilla tasolla, aivan oikein. Siksi sanotaan, että syyruumis on ylemmän, korkeamman mentaalitason tavaraa. Alkaa olla hyvinkin abstraktista, konkreettisella, mihin tahansa aikaan tai paikkaan sidotulla ei oikeastaan ole merkitystä syyruumin kannalta, eikä se sinne tallennu. Se on abstraktista, se on hyvin puhdasta sielun sisäisesti työstämää, itselleen työstämää. Se on yksilöllistä, se on yksilöllistä, se on sitä, mitä minä olen saanut irti tästä elämästä. Minun oma tajuamiseni, sinun oma tajuamisesi on toisenlainen. Ja mikä sitten oikeastaan edistää sitä, on tietysti se, että sanotaan, että mikään itsekäs ei,
ei oikeastaan tallennu syyruumiiseen. Syyruumis ei ole itsekkäiden asioiden tallennuspaikka. Se johtuu juuri siitä, että kun elämän ymmärrys tai kokonaisuusnäkemys kasvaa, niin yleensä kasvaa ihmisellä valmius ja halu olla kehityksen evoluution palveluksessa. Ja tämä palveluksessa olo on usein semmoista, että siinä ei ensimmäisenä katsota sitä, mistä itse kovasti pitää tai mikä tuottaisi itselle suurinta nautintoa. Ja siksi oikeastaan suurinta epäitsekkyyttä kaikessa on aina se valmius olla evoluution, elämän, kehityksen palveluksessa. Sillä voi hyvin mitata omaa valmiuttaan tai epäitsekkyyttään. Tässä on tietysti järjestys, mikä meiltä usein myös unohtuu. Ensimmäinen syyruumiin kannalta, ensimmäinen aste valmiudessa olla kehityksen palveluksessa on tietysti antautuminen kehittymään itse. Kiinnostumaan henkilökohtaisesti henkisestä kehityksestään. Ja sen jälkeen, kun tästä on saanut kiinni, niin silloin oppii katsomaan, mikä puoli kasvaa tässä antautumisessa useimmilla ihmisen kannalta, useimmilla ihmisellä, voisiko sanoa, halu palvella paremmin tätä elämää ja evoluutiota, niin se voimistuu. Haluaa kehittyä itsekin paremmin siksi, että olisi parempi auttamaan tätä kokonaisuutta. Me puhumme tässä epäitsekkyydestä, mutta ei täällä usein ole kysymys mistään itsekkyydestä tai epäitsekkyydestä, vaan näkemyksestä kehityksen suhteen. Tässä on yksi jännittävä asia oikeastaan, joka meiltä jää usein huomaamatta, joka kuuluu myös syyruumiiseen. Että syyruumis, kun pitää meillä tätä kehitystasoa niin sanotusti yllä, se on kehityksen tae. Se ei anna meidän pudota taaksepäin, takaisin kehityksen askeleita. Syyruumis on se, miksi niin sanottu perinteinen sielunvaellus ei tämän opetuksen mukaan ole mahdollista. Sielu, joka on, tai tietoisuus, joka on kerran syyruumiin saanut, ei enää eläimen puolelle uudelleen mene. Mutta on muita mahdollisuuksia, mitä tässä on, vois tulla eteen syyruumilla. Sille on ominaista, että kun syyruumiin aines kirkastuu ja sitä kertyy enemmän, tarkoitan sitä elämän viisautta, ykseysajattelua, niin kuitenkin ensimmäisenä painottuu aina se, että haluaa käyttää sen panoksen, antaa sen panoksen vielä korkeamman tason käyttöön. Ihmisessä on luontainen evoluutio eteenpäin. Ja tämä syyruumis kurottaa mielellään korkeampaan tasoon aina kun on mahdollista. Ja siksi epäitsekkyys ja itsekkyys oikeastaan näkyy tosi hyvin tässä, kuinka hyvin haluamme olla oppilaita, mieluummin kuin, voisiko sanoa, mestareita. Ja tässä syyruumin kannalta itsekkyyden huippu on tällainen mustan magian asennoituminen, jossa haluaa pysähtyä jollekin tasolle, jolla on hyvä, mutta haluaa pitää sen tason, koska sillä voi hallita muita. Lakkaa olemasta oppilas, elämän oppilas tai, jos niin haluaa ilmaista sen, mestarien oppilas, planeettahierarkian oppilas, ihan mitä tahansa.
se on irtisanoutumista oppilaana olosta, koska se, mitä on oppinut, saattaa antaa myös tunteen siitä, että sillä voi hallita muita tai energioita tai elämää, ja se saattaa ruveta kiinnostamaan niin paljon, että ei enää ole kiinnostunut antamaan panostaan niin sanotusti korkeampaan, vielä korkeampaan kehitykseen. Tämä on syyruumiin, voisiko sanoa, se on mahdollisuus, mutta siihen tarvitaan tosi tietoinen valinta, että on ihan turha pelätä, että sellainen tapahtuisi niin sanotusti vahingossa. Tämä on se syy, miksi virheet eivät ihan oikeasti ole syyruumiin kannalta virheitä tai mitään. Suuretkaan virheet ole välttämättä epäonnistumisia. Ne ovat sillä kertaa ehkä epäonnistumisia sen ykseysprinsiipin kanssa samaan suuntaan kulkemisessa, mutta aina voi ottaa uuden yrityksen. Ja sen takia myöskään, voisiko sanoa, syyruumis ei pidä niin sanotusti väliä sillä, että sinne tallennettaisiin jokainen virhe tai puute. Ihminen, jolla on hyvin vähän kehittynyt syyruumis, joko että hän on ihmisenä elämänsä hyvin alussa, eli primitiivinen ihminen, me olemme kaikki olleet siellä, niin syyruumis on kyllä olemassa, mutta se on harva. Se on harvahko. Siellä oleva aine ei ole tiivistä. Sinne kertyy hippusia sinne tänne. Ja sitten kun se tiivistyy, niin se on aivan täynnä kirkasta ainetta. Ja sanotaan, että ihmisen, voisiko sanoa, virheet tai huonot ominaisuudet, ne eivät ole muuta kuin tyhjä kohta tuolla syyruumiissa. Syyruumin aines on harvahkoa tässä mielessä. Sitten se, mikä on kiinnostavaa syyruumissa, on, että se tekee meistä ihmisistä ja meidän ihmisvaiheestamme hyvin yksinäisen. Se on tietoisuuden vaihe, jossa olemme täysin oman tietoisuutemme varassa. Mehän tulemme, tai tietoisuutemme tulee eläimen ryhmäsielusta. Siellä olemme porukassa, niin sanottu, meillä on parviäly, olemme porukassa. Ja se, minkä saamme aikaiseksi, niin se pannaan yhteiseen kassaan, bongataan yhteiseen kassaan. Ja sitten taas, kun olemme selvinneet ihmisvaiheesta adepti-mestarivaiheelle, olemme taas kollektiivisessa ymmärryksessä. Siellä asetetaan oma ymmärrys toisten samanlaisten kanssa yhteiseksi ja sitä käytetään yhdessä. Mutta vain ihmisvaihe on se, joka tekee meistä yksin selviytyvän. Tietoisuutena yksin selviytyvän. Se on hyvin rajaava, se on tarkoitus, se eristää meidät muista tietoisuuksista. Meidän tietoisuutemme eivät sekoonnu. Emmekä voi vaihtaa niitä kesken kaiken. Ja tämä on tarkoitus, koska se pakottaa tämän tietoisuuden kurottamaan itse ja kehittymään omanojaiseksi. Mutta se tekee, niin sanotaan, ihmisvaiheesta tietoisuuden evoluution vaikeimman vaiheen. Eli otetaan vaan pointsit kotiin. Tässä pärjätään ihan kivasti näköjään, jos vaikeimmassa vaiheessa mennään tälläkin lailla. Se on siksi juuri vaikein, että siinä on mahdollisuus saada apua, mutta se omanojaisuuden kehittyminen on se pääasia. Ja siksi
yksin omaan tietoisuuteen nojaaminen on ehdoton välttämättömyys tässä. Ja tämä tekee ihmiskehityksestä hyvin hauskan. Tulemme porukasta, kollektiivista, sitten olemme tässä ihmisvaiheessa tämmöisenä hyvinkin yksinäisenä olentona ja liitymme jälleen korkeamman tason kollektiiviin ihmisvaiheen jälkeen. Tämä opettaa meidät tai antaa tietoisuudelle mahdollisuuden kehittyä paitsi hyvin omanojaiseksi, opettaa hyvin paljon myös ryhmään ja kollektiiviin kuulumisesta. Silloin kun syyruumiissa ei vielä ole paljon elämänviisautta, niin ryhmä, kollektiivi, mihin kuuluu, niin se suunnilleen käyttää tietoisuuden virkaa. Teemme sitä, mitä ryhmäkin tekee. Meille on tärkeää olla samanlainen. Erottautuminen ei olekaan, se on pelottavaa ja sitä ei osaa edes toivoa tai haluta. Yksilöityminen on opetteluvaihe ja sitten opimme myös, että ryhmään kuuluminen ei saa johtua siitä, että ei uskalla lähteä siitä. Tämä yksilöitymisen korostuminen on tämän syyruumiin, voisiko sanoa, semmoinen päätehtävä. Ihminen on ihmisimmillään, kun hän on yksin oman tietoisuutensa varassa ja joutuu ponnistelemaan, ajattelemaan itse, näin sanoisi tämmöinen tavallinen kieli ehkä tästä. Meillä saattaa olla semmoinen käsitys, että syyruumilla ei ole sitten kovin paljon tekemistä tämän arkielämän kanssa, mutta sitä olisi ehkä hyvä miettiä, että mitä tämä kaikki minulle oikein kuuluu. Ja olenko niin sanotusti parempi ihminen moraalisessa mielessä tai muuten, kun tiedän tämän ja miten voisin käyttää tätä ihmisen rakennetietoa hyväkseni omassa elämässäni. Ja kyllä minun mielestäni ehkä tieto tässä asiassa saattaa kyllä helpottaa ihmisen näkemystä omasta itsestään ja miksei myös kanssakulkijoista. Luulisin, että mitä tämä minulle kuuluu, niin sitä voisi verrata ihmisen tietoon, sanotaan nyt vaikka ruuan sulatuksesta. Meillä on sellainen systeemi, että jos työnnämme, mikä on meidän oma velvollisuutemme, työnnämme ruokaa sisäämme, niin on olemassa systeemi ruuansulatus, joka kyllä hoitaa sen ruuan sinne, minne pitääkin ja osaa tehdä kaiken ilman, että tiedämme edes, että meillä on ruuansulatus. Tämä on vähän sama juttu tässä henkisessä kehityksessä syyruumista koskevassa tiedossa, taikka ylipäänsä ihmisen henkisestä kehityksestä, että on olemassa joku henkisen tiedon, viisauden, oman kokemuksen varasto. Kyllä se varastoituu sinne ja toimii, vaikkei me siitä mitään tietäisi. Mutta aivan niin kuin ruoansulatuksen kanssa, niin voi tehdä virheitä, jos ei tiedä. Ja saattaa syntyä erilaisia ongelmia, joiden selvittämiseen tieto auttaa. Moni ihminen on sotkenut ruoansulatuksensa vaan siksi, että syö itselle sopimattomia aineita. Vähän sama on tässä, voisiko sanoa, henkisen viisauden kiteyttämisessä omasta elämästä. Jollei
tai kun tietää sen systeemin, niin osaa ehkä varoa työntämästä siihen omaan järjestelmäänsä sellaisia asioita, joista tulee paha olla tai jotka sotkevat selvästikin järjestä, eivät sulaa niin sanotusti. Henkisellä puolella meillä usein on asioita, joita emme saa helposti sulatetuksi. Samoin jos tulee ongelmia, niin osaa ehkä lähteä etsimään, mitä kannattaisi tehdä toisin, samoin kuin ruoansulatuksen kanssa. Siitä huolimatta, että tämä systeemi kyllä osaa toimia ilman, että me itse siitä mitään tiedämme. Ja meidän oma matkamme on oikeastaan tarkoitettu, niin kuin sanoin, kollektiivista yksilöllisyyden kautta toiseen kollektiiviin, mutta siinä olisi välissä kehitettävä tämä oma tietoisuus, oma yksilöllinen näkemys siitä, mitä varten täällä olen ja mitä täällä haluan tehdä. Ja automaattisesti yhteiseen pyrkiminen oman, voisiko sanoa, organismin voimin, niin kyllä sekin on toiminnassa, mutta systeemi tulee tehokkaammaksi, jos teen sitä tietoisesti. Meillä on tarkoitus, voisiko sanoa, ihmiskuntana kehittyä aina korkeammalle tasolle tietoisuudessa. Miksi? Niin kuin sanoin, siksi, että voisimme olla avuksi jäljempänä tuleville. Ja jäljempänä tulevat eivät tarkoita pelkästään toisia ihmisiä, jotka ehkä sattuvat olemaan kehityksessä toisella kannalla taikka vaiheessa, vaan esimerkiksi kasvikunnan, eläinkunnan kehityksen auttamista, myös sitä alempien luomakuntien kehityksen auttamista. Tämä on se näkemys, mikä kehittyy, jos syyruumiin elämän kokemukset omaksutaan tarkasti ja pohtien. Silloin siinä tapahtuu niin, että seuraava vaihe ihmiskunnalla, mihin nyt olemme pyrkimässä, on, että emme eläisi enää pelkästään fyysisinä olentoina, vaan tietoisuuksina. Tietoisuuksina, joka tekee tietoisesti, voisiko sanoa, kaiken, mitä tekee, koska se valinta, henkisen kehityksen suuri työkalu, valinta, sen saimme siinä, kun syyruumiin saimme. Mutta tietoisuudet eivät ole vielä se viimeinen aste. Sen jälkeen, tietoisuutena elämisen jälkeen, olisi tarkoitus oppia elämään energioina, voimina, jotka rakentavat tätä, voisiko sanoa, universumia, maailmankaikkeutta. Se on jo hyvin korkea taso, mutta niin kuin ymmärrämme, energioita ei voi antaa semmoisen käsiin, jossa on vielä vaara, että hän lumoutuu niiden käytöstä ja haluaakin käyttää niitä omiin tarkoituksiinsa. Siksi sellainen tietty persoonattomuus on tarpeen kehittää ja kehittyä. Ja syyruumis on yksi tekijä tässä. Sen takia, että siellä todella abstrakti merkitys yritetään saada esiin taikka säilyä sinne. Se, mitä yleisesti opin ymmärtämään asiasta, ei pelkästään tietyssä ajassa, tietyssä paikassa, tiettynä persoonana tai tietyissä olosuhteissa. Ja mestaristason tietoisuus on sellaista, jossa ollaan kaikilla kolmella tasolla fyysisellä tietoisuutena ja energian
energioina niin kuin käytettävissä. Ja silloin minkään näistä alistaminen toiselle, niin että halutaankin käyttää tietoisuutta ohjaamaan energiaa johonkin semmoiseen suuntaan, mistä itse kovasti pitää, niin ei tietysti voi tulla kysymykseen. Ja siksi yksilöitymisvaiheen jälkeen seuraa automaattisesti oikeastaan se, että aletaan luovuttaa sitä yksilöllisyyttä niin sanotusti korkeampiin käsiin, käyttövälineeksi jollekin korkeammalle voimalle. Ja tällä tavalla tämä kokonaisuus aika lailla nojaa tuohon syyruumiiseen. Muuten ei olisi mitään mieltä puhua henkisestä evoluutiosta. Olisi vaikea nähdä, mitenkä henkinen evoluutio toteutuisi, jos ei ihmisellä olisi tällaista, voisiko sanoa, varastoa tai käyttövälinettä. Nyt mä oon nähnyt täällä muutamia kysymyksiä, taikka pohtimisia, niin mä voin ottaa niitä tähän. Laittakaa lisää, jos haluatte. Täällä on kysytty, että jos hyvät teot varastoituvat syyruumiisiin, niin minne ne pahat? Ne ei ole hyvät teot, jotka sinne varastoituu, vaan se, mitä sä opit niiden hyvien tekojen tekemisestä. Juu, pahoille on olemassa aivan omat varastot. Skandhat pitää huolta niistä ja Deva-kunta tämän karman pyörittäjänä pitää oikein hyvin huolta siitä, että uusi tilaisuus varmasti tarjoutuu, niin kuin, kun on syntynyt, voisiko sanoa, epäonnistuminen. Eli paha tekohan on tämän mukaan, mistä olen tänään puhunut. Se on sitä, kun en kulkenut ykseyden suuntaan tai estin muita kulkemasta ykseyden suuntaan. Se on ainoa paha teko, mitä oikeastaan näin yleisesti ottaen voisi. Niille on ihan oma varasto. Ne kyllä, voisiko sanoa, valitettavasti hyvin tarkastikin kulkevat. Eli elämä on reilua. Se ei jätä antamatta uutta tilaisuutta niin kuin valita toisella tavalla. Ja tämä ykseyssuunta pitää kutinsa. Voi aina uudessa vaihtoehdossa päästä vähän lähemmäksi ja vähän lähemmäksi, mutta sille on olemassa tosi tarkka järjestelmä, ja sen nimi on skandhat, jotka odottavat meitä aina uudessa inkarnaatiossa. Uusi tilaisuus